Hyvää joulua kaikille suppaajille ja kaikille muillekin. Minä olin Jelpe kuten aina ja kuten Halloweenina, niin päätin nyt tänään jouluaatoksi, koska en muuta keksi ja olen laiska paska, niin päätin tehdä samalla se spessu kuin Halloweenina, mutta tällä kertaa avataan 24 näitä eventtilaatikoita. Viimeksi Halloweenina, kun oli tämä Overwatch-eventti, niin avattiin siis 61 niitä Halloween-bokseja. Ja tänään, koska jouluaatto 24. päivä, me otetaan 24 näitä jouluevent-bokseja. Ja jees, eli meillä on taas unelmia, mitä voidaan saada täältä näin. Ja mitä mä tällä kertaa haen, on ainakin tämä Senjatan skidi Nutcracker. Tää on niin hieno. Ja varsinkin kultaisena aseena. Tää saa vittu puhelin, alkaa heti huutamaan, kun ollaan kuvaamaan. Ne vittu puhelin. Noin noin kultasana, niin se on fucking golden nuts, niin kyllä tahdon kultaisia pähkinöitä. Sitten me halutaan Reaperille skini, mikä on... mä en siis varmaan kaikkia näitä, tällainen. Joo, eli jouluskini, ja sitten me halutaan myös meille Lucion skini, mitä mä nyt en tässä nyt näytä, se näkyy sitten, jos se tulee, ja Mains Legender. Et siinä, yes. Katsotaan mitä tulee, 24 lootboxia me ei tällä tänään ehkä ryhdytä siihen, että 61 boxia vaan. Joo, katsotaan miten tää menee. Let's go! Toivottavasti Blizzard antaa mulle hyviä joululahjoja. Eka boxi, kaboom! Ja kurrensyö, ainakin rahaa tulee. Mä tein tässä samalla lailla varmaan kuin saatiin sen, että tää leke playerikoni, voi pojat. Ja tein varmaan samalla lailla kuin viimeksi, että kun tää eventti on loppumassa, niin me käytän nämä kaikki rahat siihen, että mä saan ostettua ne, mitä multa nyt sitten jäi puuttumaan näistä bokseista. Seuraava boksi. Katsotaan, tuleeko mitään epikkiä. No, Iterlo epikkiä tulee. Ja Roadhogille tää talviskini. Nice. Rudolf sati Petteri punakuonaskini Roadhogille. Joo. Cool, no. Siinä taas lisääntyi skinejä. Tulispa vaan jotain sellaista, mitä mä halusin. Reinhardtille Victory Pose Toast. Voisi tässä näet tuota kuppia. Näin, cool. Onkin saada joulu sitten. Joo. Young punks. Kyllä. Get off my lawn. Young punks. Sitten 20. Kuksit jäljellä vielä. Leijerikone tulee Tracerille puolella. It's in the bag. Takes a woman to know. Johan tulee voice lineja. 20 jäljellä. Asepikkiä ja kurrensyö. Rahaa tulee, se on ihan hyvä, mä saan ostettua jos lopuksi niinku kaiken. Mitä tarvinkin on se meille ornament sprayn ja dead man walking. Näppärille voice line. Paljon me saatiin tosta fyffeä 150. Joo. Yhtään legeä ei ole vielä tullut. 3 sinistä mutta Sombralla skini, kurrensyy lisää totta kai, duplicate spray. Joo. Pekat Sombrasetti tulee itse aika paljon, kun puuttuu sitä aika paljon. Mersille Victory pose, Mistletoe, okei, okay, cool. Joulupose. Mochi. Näin. Sitten jatketaan. Legeä. Winstonille jouluskini. Taas tällaisia, mitä mä en halua, mutta I'll take it. Kyllä nämä nyt kelpaa nämä jouluskinit, koska ne on niitä kaikkein kalleimpia skiniä. Epikkiä. Yes, lusioittu skini. Cool. Vihdoinkin. Hetki, ei yhtään dupea. Tää on rare. Kyllä, tää on cool. Lusion jouluskini. Macrille tällä spray. Ugly sweater. Se olisi ollut hieno, jos olisi tullut Soldierille jouluskini, missä on toipaita päällä. Tietenkin joku erilainen toi Macrin tai Banff. Bitch ass motherfucker, mä en se tarvitaankaan. Tää oli perusboksi. Duplikaetteja tulee. Bubbly. Joo. Kohta puolet mennyt. Hyvältä näyttää tähän mennessä ollaan saatu yksi skini, mitä me haluttiin. Diivalle emote. Siis
voisi ottaa käyttöön, mulla ei täällä ollut, mutta muuten ei vielä sen jälkeen skinejä. Joo. Noin, ja tän jälkeen on nää puolet jäljellä. Normin boksi. Faralle spray, jouluspray. Dupe, dupe, dupe. Joo. Sitten siirrytään toiseen puoliskoon. Mitä hyvää tulee, mitä hyvää tulee. Ei tule mitään hyvää näkää tästä. Kaikki duplikeitteja, ihanaa. Tein hyvä merkki. Legiä! Meille jouluskini! Mulla on tuuria tänään, kyllä. No just niitä, mitä mä haluan. Tää ei oo mikään erikoinen, mutta mitä tää tekee on, kun me ei mene siihen jääpalikkaan sisälle, niin se muuttuu lumiukoksi. Tai sille tulee niinku sellainen lumiukon pää siihen jääpalikan päälle, jolla on tonttu lakki, muistaakseni. Cool. Reaperille Victory Pose. Sitten, mitäs me muuta tarvitaan? Me tarvitaan vielä se Reaperin skini ja Senjatan skini. Ne on aina nyt puuttuu, mitä mä halusin. Mulla on kolme jo noista joululegeistä. Mulla on Tracerin, sit mulla on toi Mei ja Winston. Tracerin mä sain ite silloin aikaisemmin, mutta joo. Jees. 9 jäljellä. Ja legiä tulee taas. No, duplikaatti tästä näin. Legestä. Lucio laittaa skinee. Dearbornille ornament spray. Cool. Mulla on 4 000 rahaa, mä sain kohta ostettua sen jättä skinin, jos mä haluaisin, mutta... Ja kurren syö vaan tulee. Tätä rahaa tulee ihan perkeleesti nyt. Ei sillä, että silloin niinku, ei se haittaa, mutta niinku... Tulee sitten käytettyä tämän jälkeen. Öpikkiä taas. Mä grille emote. Tää on tää hätrikki. Heittää lumipallo ilmaa ja... Bam, it's high noon, boy. Yes. Toi pitäis olla... Aina kun joku ehtii Pokemon, löytää Pokemon Shiny, niin... Joo. Kyllä. 6 jäljellä. Tuleeko se meidän Senjatta? Se on sitten legendary, se pitäis tulla sieltä. No, Senjatasta puheen ollen saatiin sille Victory Pose, mutta... Joo. Rodokille voice line, cool. Nää on duplikaatti. 5 jäljellä. Alkaa mennä tiukille, saadaanko me meidän Senjatta ilmaisiksi vai pitääkö mun ostaa se? Varalle emote. Tai käyttöön, koska mulla sitä ei ole. Hanselle skini. Annalle tää Victory Pose, nice. 4. Ja rahaa tulee. Mä otan kaikki varmaan näistä playerikoneista kohta. Sombralle spray ja Macrille spray. 3 jäljellä. Kuumotus on kova. Boksit alkaa näyttää normaaleilta. Sarjalle Matryoshka spray. Victory Pose ja spray. 2 jäljellä. Duplikeitteja tulee Analle spray ja Hansolle spray. Mikä helvetti tää se on? Kadomatsu. Mä en tiedä mitä se meinaa. Ja vikaboksi lähtee nyt. Katsotaan mitä sieltä tulee ja sieltä ei tule mitään. RIP Dreams are made of these. Näin. Nyt meillä on taas 24. Ihan uusi aloitus. Joten joo. Eli avataan lootboxi. Näin. Ja 2 epikkiä suoraan. Me saatiin Faralle meidän jouluskini ja... Mutta tos lukee vaan dead. Videomakerille Highland Intro. Cool. Ja sen jätetään toi. Jatketaan vaan hommaa. 2 epikkiä taas. Deja vu. Mä oon saanut tässä kiinni joskus. Boop. Sombrilla poissaani, cool. Sen jätetään skinejä. Ei vähän vääriä skinejä vaan. Haluan sen legen sille. Mä olen yhtään legeä saanut koskaan sen jatalle. Ja oli aika hueno saada se joskus. That's sir to you. That's sir to you. Oikein. Pistetään speed upia tähän toimintaan. Legeä! Junkratille skini. Niin kun mä saan kaikki muut legeet paitsi tuon. Jee. Yeah. No ihan sama.
on ok näiden kanssa, mä saan jotain legejä ainakin. Joo, noin 2 duplikeitteja. 20 jäljellä, taas kerran. 2 epikkiä. Mä menin hyvin tähän mennessä. Sarjalle. Ai sarjallekin on jouluskin, niin mä en huomannut. Okei, okay, cool. Noni. Haluaisin sarjalle jouluskin. Symmetra teki meille jotain. Dearbondille skini. Ja rahaa. Meillä on kohta 5 tonnia taas rahaa. Pekka, että se 5 tonnia menee rikki tänä openingin aikana vielä. Tätä menoo, kun tulee 2 dupea taas. Anaspray ja Macri spray. Näin. Junkrattle spray. Sprayt on nyt näköjään muodissa tässä. Literaalinen 3 spreitä. Skinny Reinhardtille. Analle toi. Joo. Sitten. 3 dupee. Kinsille spray. Ja pikkiä ja se on duplikaatti tästä näin. Okei. Okay. Victory Posy di Posy osaa taas lausua. Pose Diivalle ja Widowmakerille spreinaa duplikeittejä. Se Reaperin skini muuten on tota epikki, eli jos tulee tota pinkkiä, niin se voi olla yksi niistä. Playerikoni ja spreitä tulee taas. Razeri taas se käyttöön. Yksi dupe, Reaperille sukka, spray ja playerikoni symmetra näköjään, joo. Näin, ja sitten on taas puolet tän jälkeen jäljellä. Tästä listaa ja legia tulee sieltä, ja se on... Deja vu. Hey, chill out. Nyt meni 5 tonnia rikki. Duplikeitti on tästä näin, okei. Okay. Miksi mä ton meiskinis käyttää? Sombralle jotain. Ai tämä. Mulla tää on joten tää duplikeitti. Joo. Kaks dupea. Mercille Snow Angel Spray. Ja Kensille. Voice line. Näin. 10 jäljellä. Tän jälkeen 9. Epikkiä. Bastionille, Highlight Intrapille. Jee, boi. Hyvä sanoa, että Highlight Intrapille joskus saa siinä Play of the Game Challengeissa sitten ton Play of the Game, niin ei oo se default fucking intro. Joo, voice line ja encore. Ja... You seem familiar. And I killed you before. Ja noin dupe. Jostain syystä mulla on vaan huonoa tuuria niiden Senjatta-skinien kanssa. Mä halusin siinä Halloween Openissakin se Senjatta-skini, mutta mä joudun sitten loppujen lopuksi ostaa sen, koska sillä ei tullut Senjatasta taas puheen ollen. Aina kun mä mainitsin Senjatan, se... Taas heti kun mä... Vittu. Se on oikein vittuilee, kun tulee toi legendary player-ikoni tuolta noin. Junkrabbille spray ja joo. 7 jäljellä. Epikkiä. Jee! Me saatiin se Reaper-skini. I'm fine with that. Shhh, spray analle ja soldierille spray. Toi on duplicate skill. Okei, dupeja taas vaihteeksi. Diivalle highlightin, rames varmaan onks mulla. Tai, otetaan se käyttöön. 5 jäljellä. Taas menee tiukille. Ja ei pitkiä. Urrensyö tulee. Ginger Mari. Mulla ei ole tolleen. No otetaan tää käyttöön. Kadam! Sitten tuli musta. Joo. Meidän kohti on 5,5 tonnia kasassa. Ja rahaa tulee Sombralle. I know who's been naughty. Joo. Mercille Heroes Never Die. Mitä tässä edes tapahtuu? Okei. Okay. 3 jäljellä. Kato, kun sieltä tulee joku lege, mutta se on se väärä lege sen ja tällä, se on se normi. Yearborn ja Roadhog Spray, noin dupeja. 2 jäljellä.
Voi olla taas joudun ostamaan ne skinit, mitä haluan. Mut puuttuu vaan se yksi skini, minkä mä haluan, se on sen, että sen jäs puheen ollen taas sen tulee kaikkea muuta sille. Videomaker ornamentti. Joo, ja viimeinen boksi tältä jouluspessulta, jos tätä spessuksessa voi laskea. Let's do this. Wow. Eipä mitään erikoista, kolmas kerta kun mä saadaan tämä skini. Mut joo. Yes. Sellainen video tällä kertaa, avattiin 48 lootboxia. Aluksi piti avata 24, mutta koska joulufiilis, niin fuck it, avattiin tuplasti se määrä. Joten joo, toivottavasti piditte. Nähdään taas ensi kerralla, mä en tiedä mitä videoita mä tulen tekemään lähiaikoina, mutta joo. Hyvää joulua kaikille, syökää vitusti kinkkua ja kaikkea muuta mitä teekin tää jouluna, syökää suklaata ja nauttikaa lomasta, yes. Hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta kaikille. Minä olen Jelpe kuten aina ja se on moikka moi.